Ei muuta kuin oikein lämpimästi tervetuloa Vuolenkoskelle, Vuolenkosken urheilukentälle, jossa järjestetään vanhojen traktoreiden vetotapahtuma. Ja tuo tapahtuman alkuunhan on ihan muutamia minuutteja enää jäljellä. Komeasti liikkuu tuo 9-tonninen vetovastus. Ja aika 17.6. Oletteko valmiina? Aikoillaan ne! Valmiin! Vastaan. Näyttää tällä hetkellä sille, että Hentsu ykkönen taitaa viedä näin. Ja sitten Jarru, älkää jääkö alle. Hentsu ykkönen taisi tässä kohtaa viedä nyt voiton. Tässä annettu on 500 kiloisia ja pakkia traktoreita. Eli kun tämä tuntui konepäivistä näkyy teillä, niin Vinkko Rautkoski esittää, niin se on nähnyt kiinnostaa pelkillä. Varustettu 9-tonninen massa liikkeelle ja Mikko Rautkoski Masseen Fergusonillaan maalissa pikapuoliin. Näin. Jani sieltä heilautti kättä merkiksi ja kohta saadaan kuulla Mikon aika. 34-59. Mikko Rautkoski Masseen Ferguson 35 standard. Menoa. En lähtisi vaihtamaan nyt isommalle eikö pienemmälle. Kone tuntuu käyvän ihan tasaisesti ja massa liikkuu hienosti, niin näin saatiin Lotta maaliin. Lotta Grönman. 32.70 oli Lotta Grönmanin aika. Ferguson 20:llä. Massa liikkuu upeasti eteenpäin, eli nimimerkki Setämies, Masseen Ferguson traktorinaan, Masseen Ferguson 35 ja vuosimalli 1957. Aika tasan 28 sekuntia. Kilpailijoita näin, että meillä on viikon kuulua siellä. Traktorin puikoissa Masseen Ferguson 35, traktorilla vuosimalli 61. Se on tullut Pirin järjestykseen 2007, jolloin se on käyttökunnustettu maalaavalla sekä kutsut rekkaa samana vuonna.
Miika Huoman kerkesi vetää tuon oman vetonsa. Marcel Ferguson 35:lla, joka on vuosimalleen 1961. 28,7 oli Miika Huomanin aika. Aika tasaista menoa, mutta näin. Ja nyt itse asiassa täytyy, oliko HRK, joka tämän vei? Ei, kun päiväkodin rakentajat. Vakiotraktorilla tuota, ja vaihto jopa isommalle vaihteelle, nyt on menoa. Vähän on semmonen, että kiikun kaaku pysyy käynnissä, mutta näin sinne saatiin Juhani Salonen maalin. Annetaan isot aplodit Juhanille ja 3-mitoselle Marcel Fergussonille, vuosimalli 57. Ja aika 26.9. Komea Forza Nexta joka tapauksessa. Tänne on tultu pitämään myöskin hauskaa. Siinä Juuso Lehtinen Fiat 211 R:llä. Ja Juuson aika 39:10. Kokemuksen äänellä isä Seppo tässä tasaisesti vetää tuota 9000 massaa kohti maalilinjaa. Aika 27:04. Kiitoksia Seppo Salonen, Marcel Ferguson 35 ja vuosimalli 57. Tällä hetkellä nyt pohjoisintin kiri nyt aika alakynnessä. Upea voitto Pirkoille. Ja valitettavasti pohjoisintin kiri tässä kohtaa. Se ei tuo Joonas ei malta lopettaa vissiin sitä vetämistä ollenkaan.
Näin. Annetaan vielä iso käsi Pirkot, jotka otti tästä osakilpailun voiton ja jatkavat sitten. Näin, ja kohta saadaan aika. Ja Annen aika 29,9. Upea Anne, että tulit käymään myöskin täällä Huolenkoskella vanhojen traktoreiden vetotapahtumassa. Kuulemme ihan juurikin kohta ajan. Ja aika 30,4. Teemu Grönman ja Verkus on 20. Meinaa tuosta Zetorista syödä mehuja. No nyt se vähän, kun se lämpenee ensin. Mahtavaa Jarmo Pekkola ja Sator A25 vuosimallia 56. Semmoisen minuutti ja 16 sekuntia otti tuo äskeinen yritys, mutta se antoi kyllä yleisölle varmasti sitäkin enemmän. Lämmin kiitos Jarmo Pekkola. Köysi antoi periksi,
kai se meidän trikki, vai lähtikö muuten vaan? Saavuttaa maalilinjan, perässä tuo 9000 kilon paino, Valmet 565:llä ja pian saadaan kuulla aika, joka on aikaan 23:05. Varmasti hyvä aika saatiin tästä ja se on 24 sekuntia tasan oli Jukka Huovilan aika ja traktorina siis Volvo BM400 vuosimalli 67. Kolme tuo aika. Jani Patamäki ja Volvo Booster 400. Pykälää. Näin saatiin Aaron Alipietilä maaliin tuo 18-vuotias kilpailija Valmet 500. Kova aika 19,8 Aaron Alipietilä. Ihmiset teille esiintyy tällä hetkellä Hämeen mopojannut. Ensimmäisenä kellossa Vesa Rauhamäki Tunturilla vuosimallia 61. Nyt en voikaan sanoa, että Markku Pisto olisi siinä seuraavana, koska en nähnyt, että Markku Pisto olisi seuraava, mutta käydään läpi tätä listaa joka tapauksessa. Eli ensimmäisenä Vesa Rauhamäki, tunturi 61, heilautoppa Vesa Rauhamäki kättäsi. Näin voitte antaa apuoli Vesa Rauhamäinen, tunturi, mopo, vuosimalli 61. Sitten sinne rivistöön on saatu myöskin Markku Pisto, heilautoppa Markku kättäsi. Ei ole Markku rivistössä ollenkaan. Jos olisi Markku, niin Soliferia vuosimalli 69. Sieltä löytyy Aapo Uttinen, tunturi vuosimallia 79. Jukka Uusitupa, tunturi vuosimallia 83. Esko Kivelä, tunturi vuosimallia 82. Jussi Tuukkala, tunturi vuosimallia 62. Pekka Tuukkala, Tesla. Tämä on vähän jännittävämpi itselle vuosimalleja 71. Ari Koska, Soliper, SM vuosimallia 86. Hanna Humalisto, Kulturi, vuosimallia 79. Vesa Salonen, Javalla. Nyt on jo vähän tuorempi 98. Ari Järvinen, Kulturi, 74. Annetaan isot aplodit Hämeen mopojannut ja kaikki tämä upea mopo rivistö tässä teidän edessänne tai
mistä suunnasta tätä mopo-rivistöä katsottekaan. Oikein lämmin kiitos Hämeen mopojaanut, että tulitte Vuolenkosken vanhojen traktoreiden tapahtumaan ja hyvää kesää teille. Maaseutunaisten ja sitten tuolla maaseutunaiset ottavat nyt vastaan mittaa muistaan. Jarsu, muista piikkarit! Onko joukkue valmiina? Onko Jarsu Hengilas valmiina? Jalkinen! Lähettävä valmiina. Ja näin merkistä lähtee tuolla. Siellä tällä hetkellä maaseutunaiset. Tällä kohtaa ainakin yksi nimiä kirja Vuolenkosken koulun joukkueelle. Mutta kyllä nyt näyttää siltä, että maaseutunaiset tämän kilpailun veivät ja koulun joukkue sitten joutuu tyytymään nielemään sen katkeran kaulakin, jos näin sanotaan. Kirjan taitaa tällä hetkellä johtaa ihan karvan verran. Unohtiko kukaan sanoa niille, että missä kohtaa se maali oli? Oliko Team Miriam nyt, joka sen voiton vei? Rantamestako vei? Eli Rantamestan joukkueelle suuret aplodit ja he jatkavat tästä sitten eteenpäin seuraavissa erissä. Ja palataan välieriin tuossa tuonnempana. Tullut takaisin tähän varsinaiseen, eli traktoreiden, vanhojen traktoreiden vetokilpailuun. Jättäisiin seuraavaksi vaikka kilpailun maaletikkaan. Ja 9 tonnia liikkuu keveän oloisesti tuolla Valmetin perässä. Ja jäädään jännittämään Marjalle saatua kilpailuaikaa. Kova aika, 22.05. Juli Saastamoinen ja Jami Kraunin ja tukeva avusta renkaille ja pian aikaa ollaan tuolla maaliviivalla ja sen jälkeen jännitämme, mikä aika saadaan Joni Saastamoiselle ja David Brown 950:lle. Ja aika 22.30. Thank you.
tasainen veto oli tuo ja varmasti aika, mitä mainioin. 19,7 oli Anssi Peetmanin aika. Ja pamppersi tässä kohtaa kyllä reilusti vie. Eli kyllä nuorilla miehillä on nyt tuleville vuosille remanssin paikka. Ei muuta kuin puuroa syömään ja voimailemaan esimerkiksi tuonne kylän areenalle sinne kuntosalille. Mutta MC Pampers meni tästä erästä jatkoon ja nähdään sitten välierissä. Maalissa ja kello pysähtyy aikaan 17.17. Ja Maxen Ferkus on 165. Tässä kun odotetaan seuraavaan kilpailijaan. Keveän oloisesti valmentin perässä. Nyt ollaan selvästi päästy näissä mittelöissä siihen vaiheeseen, että ei meinata vaan mennään. 20,7 oli Keijo Karttosen ja Laajan tässä matkalla. Ei kerkiä enää vaihtaa. Näin saatiin Juha Lääveri maaliin ja kellonaika. Kellonaika 19.20. Juha Lääveri, korjataan aikaa 18.20. Aivan tuota pikaa. Se oli varma oloista menoa siinä. Selvästi on kokemusta traktorin ratista useimmilta vuosilta. Voi olla, että on jopa syntynyt traktorin ratissa. Ja Juhan, ei kun korjaan Jarin aika, tasan 20 sekuntia. Jari Holmström ja Nufiel TL3. Kohti maalilinjaa. Ja varmasti tuli Villelle hyvä aika siihen, joka on. Oliko 18,3? Yes. Eli näin siellä on valmiita Näyttää siltä, että päiväkodin rakentajat vie voiton tästä kohtaa. Näin, päiväkodin rakentajat menee omassa erässään jatkoon.
Siltä, että Pirkot ovat viemässä niskavoiton maaseutunaisista. Kyllä vaan, Pirkot meni siitä erästä jatkoon. Pistetään se ylös valoaseman ja areenan piha-alueella. Siellä on supimarkkinat käynnissä nyt samaan aikaan. Vuosimalli 62. Aika 42.09. Saadaan kyllä tässä. Ja pian kuulemme tuon ajan, joka on aika 18.3. Sillä vuosimalli 62. Ja Timolle aika 22.1. Leikkisästi äänimerkkiäkin, että maalissa ollaan. 36.7 oli aika. Eero Pekkolalle oli aika. Eli tällä hetkellä painamana kuulemme nopin eteen perustelee Pertti Huomela. Hänellä on kannalla nopien 4-4 vuosimaksia.
saatiin Jorma Ahonen Dunfierilla maaliin ja tuo 15 000 kiloa tuli kevyen oloisesti perässä aikaan. 22.90 Jorma Ahonen. Kyllä se pikkasen väkisin vetämällä menee. Näin saatiin maaliin Timo Miettinen ja hänen aikansa on aika 25.30 Timo Miettinen. Riittääkö potku vielä maalilinjan yli, pitäisi selvitä. Peukku tousi sieltä pystyyn, että tullaan ja maalilinja ylittyy Petri Mettälä. Aika 27.19. Pekkinenkin maali ja hänelle aika on seuraavanlainen. Joo, ja saatiin pitkä video. Aika 52.03 Jarkko Pekkinen. Takana sieltä vetivät tätä reilun 900 kilon painoista traktoria hienosti, mutta hyvän vastuksen ja kilpailussa toiseksi tuli sitten tämä päiväkodin rakentaja. Tässä kohtaa iso kiitos kaikille tähän hauskaan haasteeseen mukaan lähteneille joukkueille ja yhdistyksille.
Pekka Vilkkonen. Kesken. Ja Jukka Viukkoselle saadaan aika, joka on 12.80. Kilpailuradan taakse annetaan aplodit Jukka Viukkonen ja Porto Major 1957. Tässä kohtaa pitäisi olla nyt kaikki kilpailijat. Nyt jännitetään. Eli ensimmäiselle sijalle alle 1500 kiloisten vakioryhmässä Juhani Salonen veti aikaan 26.09. Voit varmaan tulla ihan tänne oikein lavalle asti, jos haluat, niin saat vähän näkyvyyttä. Hetken, pieni hetki tässä julkisuudessa paistattelet nyt oikein. Ja isänsä Seppo Salonen toiselle sijalle. Tässä ei nyt aikaa mainittu, mutta toinen sija joka tapauksessa ja kolmannelle sijalle Miika Huoman. Juhani Salonen, Seppo Salonen, Miika Huoman. Alle 1500 kiloa vakio. Jaha, tässä palkitaan sitten erikoispalkinnon ilmeisesti. Mutta lämpimät onnittelut kaikille voittajille nyt siitä kuvia ottamaan voittajakolmikosta. Juhani Salonen, Seppo Salonen, Miika Huoman, alle 1500 kiloa, vakio. Ja seuraavaksi hypätään sitten saman painoluokan tuunattuihin. Ja siellä tämä vaaleanpunainen unelma, Anne Ronkainen. Minä ajattelin, että sinulla oli jotain asiaa. Anne Ronkainen, 29.9 ajalla. Ja toiselle sijalle Teemu Grönman. Lämpimät onnittelut, Anne Ronkainen. Isä, polttoainesäiliö vai istutusputki? Isä. Itse saat valita. Eikö nyt sano äkkiä? Valitte itse. Apua, sanokaa itse. Onko se veden polttoainesäiliö? Polttoainesäiliö. Ai niin, tää on siltä varalta, kun mä kuitenkin olen ihan tankkalla. Näin. Palkinnot Anne Ronkaiselle ja Teemu Grönmanille. 1500 kiloa tuunattu laji, mikä tämä on, luokka. Lämpimät onnittelut teille ja parit kuvat siitä voittajista. Sitten alle 2100 kiloa vakio. Odotetaan pieni hetki. Anne Ronkaisella on niin iso palkinto, että hänellä hetken ottaa saada tämä tuote tästä lavalta pois. Mutta siis alle 2100 kiloa vakio. Ensimmäinen Joni Käkelä 17.6 ajalla. Ja ottakaa huomioon siis, Joni nappasi voiton ja vasta eilen harjoitteli tätä kisaa varten. Joni Käkelä ja... Hän valitsee jauhe sammuttimen palkinnoksi. Hieno palkinto. Toinen sija, Seppo Lehtinen ja kolmannelle sijalle Juha Lääveri. Tämä sarja siis alle 2100 kiloa vakio. Ykkönen Joni Käkelä, kakkonen Seppo Lehtinen, kolme Juha Lääveri. Seppo löytyy ainakin tuolta. No, oli Lääverikin tuolta. Sitä voi vetää perässä. Siinä on
pyörässä, mutta vahva kyllä vetää. 53. Valoa ja turvaa koko porukalle. Lämpimät onnittelut ja kiitos osallistumisesta tähän upeaan tapahtumaan Vuolenkoskella. Jotain kuvaa vissiin vielä ottavat, niin älkää livahtako. Hyvä Joni! Näin, lämpimät onnittelut. Se oli siis alle 2100 kiloa vakiolua. Sitten 2100 tuunattu. Ensimmäinen sija, Saku Pöyry, aika 18.30. Saku Pöyry sieltä ja sitten Timo Purho toiseksi ja kolmanneksi Simo Riittinen. On. 2100 kiloa tuunattu siinä. Mitali kolmikko, Saku Pöyry, Timo Purho, Simo Riittinen. Lämpimät onnittelut. Toiseksi viimeinen luokka, alle 3000 kiloa vakio. Ensimmäiselle sijalle Pertti Huovila, ajalla 22.07. Toiselle sijalle Jorma Ahonen. Ja vielä kolmannelle sijalle Timo Miettinen. Siinä on Pertti. Missä Timppa on? Timo Miettinen sieltä vielä saadaan kolmanneksi tähän, niin saadaan otettua kolmikosta kuvat. Pertti Huovila aika siis 22.07, toisena Jorma Ahonen ja kolmannelle siellä Timo Miettinen tässä alle 3000 kiloisten vakioluokassa. Siitä joutuu. Näin saatiin Timokin myös tänne lavalle palkittavaksi. Lämpimät onnittelut kaikille ja kiitoksia, että osallistuitte Vuolenkosken vanhojen traktoreiden vetokilpailuun. Se on siinä. Näin. Ja sitten vielä se kirsikka, kuuluisa kirsikka siellä kuuluisa kakun päällä. 3100 kiloa tuunattuna. Tässä nyt ei enää hirveästi vaihtoehtoja. Jukka Viuhkonen, aika 12.80. Hyvä yleisö, 3100 kiloa tuunattu ja Jokke Viuhkonen aika 12.80. Lämpimät onnittelut, kiitos hienosta vedosta. Ja mukavaa, että tulit Vuolenkoskelle esiintymään ja näyttämään konetta. Nyt kaikkien kilpailijoiden kesken arvotaan tämä iso palkinto, joka on tässä lavalla pyörinyt minun jaloissa ja toiminut vähän toimistopöytänä samalla. Se palkinto siis arvotaan kaikkien osallistujien kesken. Tuosta Jani pyöräyttää kohta arvontakoneen käyntiin. Valvon, että se tapahtuu virallisesti. Ei mitään vilunkia valita sieltä omaa kaveria, vaan että se on ihan arpakone, joka se valitsee. Ja siis kaikkien kilpailijoiden kesken. Mikäs hetkinen? Tämä on työkaluvaunu siis, joka... Ja siellä on työkalutkin sisällä. 7 vetolaatikolla varustettu työkaluvaunu. Joni Saastamoinen. Joni Saastamoinen. Onko Joni Saastamoinen paikalla? Arpa osui sinun kohdallesi. Minä veikkaan, että sinä et jaksa tätä tästä kantaa, että minä saan nämä paperini vielä pitää toistaiseksi tässä, mutta lämmin kädenpuristus ainakin tässä kohtaa. Oikein paljon onnea, Arpa, onne suosi ja voit siinä hetken ihailla työkalusarja vaunuasi, joka sinulle nyt osui. Onko tässä kohtaa sitten se hetki, kun kiitämme kaikkia kilpailijoita, toimitsijoita, järjestyksen miehiä, valvojia, kaikkia myynti-ihmisiä, teitä yleisöä. Oikein paljon kiitoksia, että tulitte viettämään aurinkoista lauantai-päivää tänne Vuolenkoskelle. Oli mukava nähdä runsasukuinen yleisö viettämässä tätä hienoa päivää. Nyt en vielä uskalla luvata tosiaan, että jatkuuko vetokilpailut ensi vuonna suoraan, mutta seuratkaa Vuolenkosken sosiaalisen median kanavia, niin pysytte perässä siitä, mitä tällä kylällä tapahtuu. Varmastikin tässä kohtaa vielä myyntipisteet ovat täysillä käytettävissä. Nauttikaa tästä aurinkoista säästä. Omasta puolestani haluan kiittää kaikkia tästä kivasta päivästä. Mennään turvallisesti kotiin, nautitaan viikonlopusta. Ei muuta kuin kiitoksia ja moi moi!